Mä oon tässä viime aikoina miettinyt tosi paljon niin kuin ihan siis live-elämän ja oikeita ihmissuhteita, että kuinka vahvistaa niitä ja kuinka parantaa niitä. Ja miettinyt sitä, että kun ihmissuhteethan on peilikuvia siitä, keitä me ollaan. Eli toisessa ihmisessähän häiritsee se, mikä on meissä itsessämme semmoinen asia, mitä me ei hyväksytä itsessämme. Eli tavallaan, jos me tehdään itsemme kanssa töitä, niin mehän hyväksytään se toinenkin ihminen silloin hänen huonoinen ja niin kuin meidän mielestämme negatiivisine puolineen. Eli pitäisikö nyt, kun on tosi paljon kaaosta maailmassa ja ympäriinsä, niin meidän jokaisen ruveta keskittymään siihen, että me itse keskitytään tulemaan paremmiksi ihmisiksi niiden muiden huonojen puolien katsomisen sijaan. Et jospa vaikka se toksinen anoppi, tämä juttu mä rupesi tänään mietityttämään justiinsa, tästä lähdin pohtimaan, niin jospa me ruvettaisikin miettimään, että se toksinen anoppi on synnyttänyt meidän puolison. Että se on tosi tärkeä ihminen tälle puolisolle ja sitä kautta ruvettaisikin sietämään sitä ihmistä. Että ei hän voi täysin läpimätä olla, jos hän on kasvattanut meidän puolisomme ja me ollaan sen kanssa yhdessä. Eikö totta? Mulla itsellähän ei ole ollut kuin yksi anoppi, kenen kanssa en tullut toimeen. Että oltiin puheenväleissä. Muutenhan mulla on ollut aivan ihania ihmisiä. Että eräskin oli itse asiassa mun paras ystäväni. Eli anopitkin, ei ne ole meidän kilpailijoita. Aivan varmasti ne haluavat meidän lailla omalle lapselleen hyvää. Mutta jospa ruvetaan vahvistamaan itseämme, omaa itsetuntoamme, meidän omia heikkouksia ja parantamaan niitä ihmissuhteita meidän ympärillämme. Olisiko se tämän kesän projekti meille kaikille? Mille tuntuu? Olisi kiva saada kommentteja tai muuten, että mille mun ajatukset kuulostaa. Kiitos.